Videokurssi osa 4, kuvakoot. Tässä alussa on pienillä kuvakoon vaihteluilla yrittänyt esittää, kuinka sitä voi tulla yksitoikkoista ja tasapaksua. Kuten tästä seuraavasta pitäisi huomata, sopivat vaihdokset tekevät paljon elävämmän ja mielenkiintoisemman. Ja pitää olla myös osata reagoida nopeasti tilanteisiin. Ei tarvitse pelätä. Jos epäonnistuu, se epäonnistuu. Mutta siitä voi tulla myös hienoja otoksia. Tässä on lievä vastavalo. Joskus moititaan, että ei saa vastavalon kuvata, mutta minusta siinä tulee elävyyttä. Otin vähän muutakin täytettä tähän, koska nyt se orava palasi takaisin tähän tilanteeseen. Lumi aiheuttaa kans jonkun verran ongelmia, mutta pääosin automaattivaloitus toimii minusta hyvin, samoin kuin valkotasapaino. Tässä sitten oli jo vähän pimeämpikin muuttaa valoisemmaksi. Maa jalasta voi kuvata. Korkealta voimi yksityiskohtia. Ne antavat elävyyttä ja mielenkiintoa. Ja tämä minun oli pakko ottaa tähän loppuun, kun tämä juoksi melkein syliin tämä orava. Vähän editoin ja pätkin, mutta en voinut mennä maan tasalle, koska pelkäsin, että lähtee karkuun. Ja siinä on lopuksi yksityiskohtana jalanjälkiä.